Hei taas. Ja se olisi 15. jakso Selviytyjät sarjassa The Long Darkia. Ja tuossa pelasinkin jo vähän sen ja aika paljon uusia juttuja on tullut. Ja laitoin teille videon tulemaan, mutta ajattelin, että me jatkan tästä samasta. Ja kun jäi vielä tai kiinnostaa vielä pelata, niin kiinnostaa vielä pelata. Tekee mieli vielä pelata. Niin pelaan vielä jonkun aikaa tässä, niin ei tule niin saatana pitkä video sitten katsottavaksi, niin vaikka tuli ihan tuo aika pitkä. Pitemmittä puhetta, niin jatkamaan itse peliä. Ja minä olen edelleen täällä Fishing Holeilla ja kaikki on nyt täynnä ja ei kun jatkamaan kalastusta ja suomman pointsia. Ja joka ikinen kalaa pitää ottaa. Sopi sekä kokkauskilli ja kalastuskilli ja kaikkea mahdollista. Seuraava homma oikeastaan, kunhan nämä on paistanut nämä kalat, niin on se, että kunhan päivä tullut, niin pitää lähteä ehtimään puita. No ei ehkä vielä, mutta hyvähän niitä olisi ajoissa jo ehtii. No on joo. Siellä tuli niin kylmä yhtäkkiä. Feels like minus 14. Oho. Tulet. Onks mulla mitään muuta? On mulla firvireä woodi. On se jopa parempaa vielä kuin tuo. Minä käyn kahvia tässä välissä, kun sytyttää tätä uuni. Kissa seurasi minua tuonne keittiöön, vaikka siellä on vaikka kuinka paljon syömistä niillä, niin on sitä kissanmaittoa ja on märkä ruokka ja sitten on aseisuona sitä sytytetty. Tuun paska. Ai niin, tuolta ei muuten näy tekstit. Voi bersessudi. Nyt vasta tajusin, että teille ei näy nuo Starting Fire ja nuo. Missähän nurkassa tässä pelissä pystyy pitämään facecammi, että nyt syttyy. Nuhui. Hei, mitä tässä vaiheessa puotan kameran tänne alas, niin nyt ei pitäisi kai olla minkään tiellä kaiken järjen mukaan. Firfire vuodesta sai enemmän, huomattavasti enemmän. Ja laitan nää kaikki firfire vuodet tänne. Jää kun kokkailemaan. Kylmyys aina häviää. Feels like 34 C.
Miksi tämmöisessä paskakopissa ei voi olla saatana mites ove? Warm. Feels like 35 ja warm. Tai lämmin. Ei varmaan kuumannussa kaikissa kamppeissa muuten niin olla tuolla. Miks mun konditio nyt 84? Pitäisköhän syödä välillä. Ja juuva. Aa, vettä pitää käyttää taas. Miksi konditio on 84? Missä välissä se kerkesi jo? Aika lämmin on ja ei mitään. Tuo on kyllä hyvä juttu tuo uusi tää lampu eli jossapi kaloista. Tosi hyvä. Vaikka sitä saa pienissä määrin, mutta äkkiähän sitä sopi tällänsä, kun vaan kaikki kalat ottaa, mitä sopii. Äkkiä sopii tota leveellikki. Silloin tuli katseltua sitä karttaa. No nyt se... Ei oo totta, että tämä kamera on... Sitä on joka paikassa tää on eessä. No tässä alla ei näy teille muuta kuin kansel tai jees. Kokka tai älä kokka. Ja teille näkyy tuo kokattu ja sitten näkyy tuo lampuöljy. Ja tuo leveli tuleminen. Sepä se riittää, teidän tarvii nähdä tuota. Joo, minä paistan ne kaikki. Cooking skillet, oho! Ice fishing on nyt 3-levelinen. Fishing time reduces by 10%. 5% chance of line break. Ja kokkauksessa plus 15 kaloria from any cooked food item. 15% kaloreita lisää. Ei kaloreita hävi, jos hakkaa kannuja auki, jos ei ole sitä purkiavaajia. Ja kokkausajat väheni 10%. Mikäs siinä? Tunkki niitä kaloja tuonne. Niin paljon kuin niitä vaan sopisi. Ei sovi enempää, niin sitä vettä pitää käyttää kun vielä kärki. Vittu otetta se täys 5 litraa. Sit se ei jaksa kävellä kun sen niin paljon 6 kiloa tullaan paa, eiku 5 kiloa tullaan lisää paa. No nyt on vettä, jaksaa se jopa kävelläkin. Himoottais kyllä 3 tuntia vallaa vielä tuo, 7 tuntia päivän vallaa jäljellä. Joten se on oikeastaan ihan sama nukku täällä. Taian kuitenkin syö ja juo ensin. Mun sitä syömistä on. Ja juomistakin on. Ei ihan niin paljon kulu, jos
Laitetta vittu tappiisessa. Katsotaan miten pitkä se nukkuu. Se levittäkö hengissä? Full rested. Dry mouth. Feels like minus 2. Mulla on tosiaan 71% frozen. Vittu kun himottelis. No, kalastan kyllä vielä tämä yö. Seuraavana päivänä pitää lähteä ehtimään Kuusi Horse of Darkness left. Laittaa se 7 tuntia, niin tullaan päivä. Ja nyt otetaan vaan isoimmat. Vähintään 4 killa. Nää. No sanotaan 3 killa. Me vähän lottot sitä skilliä saa kuitenkin. No, sitä skilliä saa näköjään kuitenkin, vaikka... No 2 killoa on rajana otetta. Tämä on iso. Melkein 3. Saavutus avattu. Beneath a starry sky. Nyt on kylmä muuten tulossa ja vaan ohjella. -7. Pitäisiköhän laittaa tulta vähän. Saavutus avattu. Mitä? En minä lopettanut. No laittaa vittu se viimeinen akkelerantipullo sinne sitten. Pari halakkoa sinne. Tullo lämmin ja äkkiä. Näin ikkästi. Selviä 3 peräkkäistä yötä ulkona yhdessä pelissä. Steam-saavutuksen sain. Mitäs muita täällä on? Viimeisin... No tuo oli nyt viimeisin. 3 peräkkäistä yötä peräjälkeen. 50 päivää survived ja seuraava on 100 päivää survived. Jaa, montakos päivää me ollaan selvitty? No en tiedä sitä vielä, mutta syön ensin. Ja juu, on tietenkin. Aina nuo raat kalat pitää paistaa. Oli muuten vispikermaa jääkaapissa, laitan kahvi. Pikkusen loput maittoni. Ai. Kyllä on hyvälle. Hiukkasen väsynyt. Winded. Tuulettunut. 3 tuntia. Voi vittu. No, ei mahan mitään. On pakko lähteä sitä puuta ehtimään. Ei pysty juoksemaan, niin paljon on painoa. Ja
No jänisansat on, eikä oo kun täällä on. Voi vittu. No jänisansat on tuolla jossakin, pitäis olla. Ei mitään, nää on vissiin minun ampumia. Mie en muista ennen. Puita. Onko siellä ihan halako vai onko tuo limppi? Se on präntsi. Tuolla on ainakin yksi iso halako. Timberwolf Mountainista en yhtään tiedä, että onko täällä niinku mitään. Periaatteessa niinku mitään muuta. Tuo paikka, mistä tullaan tuonne Timberwolf Mountainille, niin se on tuolla. Ja tuossa on tuo mökki. Et se on tosi lähellä siinä, tuo mökki. Että en oo täällä edes käynyt kiertelemässä ja täältä ei minun käsittääkseni pääse minnekään. Et minun pitää lähteä, kunhan minä lähden täältä niin takaspäin ja niin edespäin. Vieläkö toimii muuten samaakin? Toimii. Kun kävi kyykyssä, niin se vähän oppemmin lähtee liikkumaan. Muistatte varmaan aikaisemmista jaksoista. Piti kyykyssä käydä, niin se vähän oppemmin liikkuu. Edelleen toimii samaakin. Paitsi sitten kun mennään. No siellä on ainakin yksi, jos minä näen edes oikein. Onko tuo vittu maan reuna vai onko tuo puu? On se puu. Vittu kun näyttää ihan... Helvetti. Niitä kun löytäisin niitä... Firelogeja vituusti. Montako vitun tuntia? Se oli Firvirevordi. Nyt on vituusti painunut, mutta se jaksaa lähteä liikkeelle ihan kunnolla, kun... Tai suhteellisen hyvin, kun kyykyssä kävi. Nyt suoraan sinne mökki. En tule mitään tästä hommasta. Niin paljon painaa on päällä. Onpahan puita taas vähäksi aikaa. Go! Näitä kun... Tuota... Olikohan se, että yhtä... lajiketta kun harvestoi tietyn verran, niin siitä hissaampi jonkun saavutuksen. Vai kaikkia lajikkeita kun piti harvestoi jo kerran, vai mikähän se oli, en muista ennen. Siellä olisi vielä yksi. Ei nyt kyllä ei pysty. Jaksa. Ja voi vittu, jos et sitä välistä piäse, niin... Piässö sentä. Kun meni eksynyt jonnekin, enkä löy enää sinne. No missähän kallioiden välissä minä nyt oon? Anteeksi, mitä vittu? Nyt on kyllä ihan pakko käydä kahtomassa, että mitä vittu, missä vituussa minä oon? Takaspäähän minä oon kyllä männössä. Vanhei olevin. Mutta missä vitun korkealla minä oon? Mikä oli? Ai niin tuolla on niitä lentokoneosia. Jaa, ja se on tuolla perällä.
En uskalla tuosta mennä alas, eikä minä muutenkaan kehtoa, kun siellä voi olla työkaluja ja kaikkea paskaa, niin tää lähtee pelkästään ruokien kanssa sinne periaatteessa. Ja siellä voi olla myös luoteja. Siis, miksi tässä pelissä, siis miettikää nyt oikeesti. Joo, on survival-peli ja kaikkea, mutta siis jos on tämmönen paikka, missä on kesämökkejä ja muuten, luulis olevan, että jonkun kesämökillä olisi kartta tai kompassi. Se olisi kompassia katsottu välillä, että mistä suunnasta tuli. Niin vähän helpottaisi ehkä. Ja sitten tämä kivääri. Yksi vitun ainutlainen kivääri. Luulis, että tyypeillä olisi niinku enimmäkseen ehkä haulikko tai jotakin. Mut ei, puoliautomaatti, siis pulttilukkokivääri, johon menee niinku 6 kuttia sisään tyyli. En muista montako kuttia tässä on. Ihan vituustihan tähän mennään. Siis ei hyvää luoja. Minähän minä nyt oikeesti kävelin? No onneksi on vielä 6 tuntia päivän valloa jäljellä. Tuo jos tuolla kuopan pohjalla ja... Tää on tässä pelissä pahaa, kun siis oikeesti voi kävellä niinku... aivan täysin harhaan. Kai minä tulin sitten jostain täältä. Vaikka itse kyllä kuvittelin tulevani jostain tuolta, mutta... ei hyvää luoja sen, että... Täällä on kyllä... Täällä on karhu, täällä on puita. En me nyt vittu tieltä kyllä voinut tulla. Kyllä me vittu tieltä tulin omasta mielestäni. Koska tää iso vuori näkyy siihenkin mökille. Ja mä vielä näytin tänne jonnekin kävellessäni, että tuossa on tuo mökki ja tuolta me tultiin bla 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 bla. Tää on vähän tota semmoista pitkävetteistä tämä kahteleminen varmasti, kun näitä pitkiä matkoja joutuu tälle hittaasti kävelemään, mutta ei mahan mitään. Ei vittu, ei. Ei se voi olla, ei se mitenkään mahdollista, että vittu saan minä tuolta jostain suojia. Elle kuole jonnekin tän elää saatana liuu. Milloinkohan me liukastu ja tipahan jonnekin? En tiedä, onko mulla mukana edes mitään. Ei luoja. Tämähän se ei ole yhtä hazardi-toimintaa. No nyt ollaan kyllä jännä äärellä ihan oikeesti. Miksi piti lähteä? Ei vittu. Mikä se jalka mennyt poikki? Vielä toistaiseksi. Nytpä menee vittu vaikka mitä poikki. Sprained wrist. Mitä vittu? Ei mitään muuta. Varmasti kun tuonne lähtö kävelemään, niin pääs sinne. Ai helvetti. No niin ja vittu vaatteet paskaksi. Ihan. Niin kun niitä löytyy, niitä NS-varaosia. No, piti lähteä kokeilemaan. Katsotaan mitä löytyy. Toivottavasti löytyisi luoteja ainakin. Ja niitä me odotan kaikkea eniten.
Näitä lentokoneosia, kun tuntuu olevan joka helvetin paikassa. Scrap metalli näistä aina löytyy yllätä vituusti. Saiskohan sitä painoa? Kohta tullaan lukemaan jotakin. New location discovered, engine. No nyt jos me näkisin karta, niin me luultavasti jollain tasolla tietysti, että missä vituussa, mutta en näe, niin en tiedä. Mutta mie syön. Ei tullut kyllä ruokkakaan otettua pahemmin mukka. Onneksi vettä on tässä jonkun verran. Sitäkin kyllä mennään aika vituna. Susi. Jossain. Meinasitko? No et sentään. Onko täällä mitään tavaraa? Tuskinpa, ja täällä joutuu yöpymään. Climate boardia. Näissä oli jossain minusta ovi. What have we here? Kahvia, teetä. Kahvia, teetä. Mitä vittua? 7 purkkia kahvia. 4 pakettia teetä. Sillä lailla. Voi vittu kun oli hyöty. Mihin kunto se minun sahaa meni? 15% lähti sahasta. Kannattaa kyllä heti korjata. No, ne on niin harvassa nuo työkalut, että voi vittujen kevät, kun onnistut rikkomaan semmosen. No mulla ei ole kuin paskavetstone mukaan. No eikä se nyt voinut kerralla sitä sulla. Työkalut on vielä ehjänä toistaiseksi. Mulla ei pitäisi olla mitään ruinedia mukana. Turhana painona. Missäköhän tuo moottorin käsiksi? Miks mie tuolle... Tuossa on tämmönen ihme luukku. Pissäkö sinne sisälle? Kaivelemma. Missi ei. Minkä näköistä tuulen suojakka. Tuossa on toinen boksi ja siinä on ruumis. Onks siellä missään muualla mitään? Puita kyllä löytty. Vikissä. No sillä on häkso. Anna panoksi. No älä anna panoksi. Häksoviin sotkidaan. Akkelerantti, tikkuja. Vittu, niissä on 2 ove. Klot hier.
Muutama villapata usko saatana. Ei luoja. Can't move. No et varmasti voi liikkua vittu. Heavy wolves vetär. Vittu kun mennään äkkiä. No, paskemmat tiputan pois. Vaikka niistä saisi jokaisesta. Tää liikkuu ihan saatanaan hittaasti, jos ei tee tota kyykkikikka. Kohta tullu kylmää, minun pitäis nukkua. Pakko tehdä nuotio jonnekin. Sitä ennen mekään katsotaan toisen. Ai, anteeksi. Sitä ennen mietin kyllä tota tuon. Käyn kahtomassa ton toisen laatikon, että oliko siinä toista ovea. No onhan siinä. Kun löytäis niitä luoteja, koska niitä hirviä kun ei muulla kaava kuin tällä vehkellä. Ja ne on ne luodit. Niitä ei niinku löydä mistään. Siinähän se. Anna luote. En tarvi mitään muuta. Keksejä. Keksejä. Energybaareja. Keksejä, keksejä, keksejä. Energybaar. Keksejä. Keksejä, keksejä. Keksejä, keksejä. Haista vittu. En voi liikku. Vittu. I can't carry this any further. Mä en nyt noin paljon voi ne keksit painaa. Syö keksi. Tuu fultoit. No, kai se on pakko sitten vaan yksinkertaisesti. No mihinkä vittu? Mitä vittu? Too much to carry. Nähdään nuotia ja nukkua. Jottu kerran avomaalla nukkumman. Mä en tiedä miten se tuo vittu niin tuulen soijahan saas pitää nyt tehdä. Nyt jos sinne tässä hetken saisi nukuttuu, niin se ehkä suostuisi jopa kantamaankin jottako. That's done. Tähän ei kehto tullut paljon puuta, kun se pallaa helvetin nopeasti. 9 minuuttia. Ei. Jostain pitää laittaa tuulen suoja. Siellä nuotio jopa palla. Daylightia on 2 tuntia left. Heti kun tässä olisi. Olisikohan tässä tasaisella? Oo. Siellä pystyy nukkumaan vaikka tuolla nuotiossa, se ei tää ukko välitä yhteen. Come on. Come on. Ai. Kahvi on hyvää. Tankki on tyhjä.
Tätähän me valitin, että tää tankki on saatanan pieni. Ja vielä pohja täyttönen vekootin. Toivottavasti tämä campfire nyt pysyis tuulensuojassa, sen pitäisi palla ihan normaalisti. Vai jos se tuulensuojassa, niin se palla ihan saatanan nopeasti. Talvivaaraa tankkiin. Se on kyllä, se on niinku... Mie puhun sitä koko ajan ja mie hakkaan mikkiä koko ajan, mutta se vaan... Se vaan on jäänyt minun lempinesteeksi. Se vaan on. Mie en sitä osaa selittää. Jotkut tykkäs lakista, en oo koskaan maistanut. Sitä tein sitä kontullaa, mutta en tykännyt. Ei. Mutta en kontulasta en tykännyt yhtään. En niinku oikeesti en yhtään. En uskonut enempää laittaa puuta tuohon. Kun en tiedä oikeesti milloin, kun se on kohta 9 minuuttia vaan palla. Noita ovat näköjään muokanneet noita jalanjälkiä paremman näköiseksi. Aikaisemmin ne oli vaan semmoset tyhmät. Mistä minä? Eikun niin mun piti se... Tuolla, että... Yksi horse of daylight left. Eli on pilikkopimme kun me herra. Mut jos me laitan sinne... Noin niin paljon. 61C. Niin sen pitäis pallaa. Seuraavan aamu ehkä. Ellei kuolla pois. 3, 2, 1. Kato perkeli. Full rested. Feels like -9. Oho. Paska. No ei mahan mitään, tästä on selvittävä seuraavalla kerralla. Mutta nyt kun nukuttiin, niin se tallensi, niin mietän tän tähän. Nyt kun löytyy tuo parempi paikka tuollekin kameralle, niin... Ihan jees, niin ilmoitellaanpahan tässä myöhemmin. Ja sieltä alalta niin kuin aina löytyy Twitter, Instagram, Facebook ja sitten löytyy sähköposti, jos haluaa sähköpostia laittaa, saa laittaa yksityisviesti ja saa tottakai kommentoida, video saa ja pitää jakaa ja saa tilata kanavan, jos haluaa lisää tällaista tai auton laittovideoa tai kaikkea mitä me teen, että kahtokkaa sieltä sivulta videoita ja tilatkaa jos tykkäätte ja muistakaa tykätä ja näin edespäin, niin morjens.